Ajmo, pjevajmo, svi mi zajedno, Gospodicu cijelu uskrsnuo, Gospodicu cijelu uskrsnuo. Ajmo svakome ovo pričajmo, Gospodicu cijelu uskrsnuo. Ajmo svakome ovo pričajmo, Isus je uskrsnuo. Ajmo pjevajmo, svi mi zajedno, danas ćemo svi proslaviti, danas ćemo svi proslaviti. Ajmo svakome ovo pričajmo, danas ćemo svi proslaviti. Ajmo svakome ovo pričajmo, danas ćemo slaviti. Ajmo pjevajmo, svi mi zajedno, narodicu svitu pozvani, narodicu svitu pozvani. Ajmo svakome ovo pričajmo, narodicu svitu pozvani. Ajmo svakome ovo pričajmo, Bogu svitu pozvani. Ja se zovem Predrag Gazibara i svećenik sam ovdje u našoj evangeličkoj crkvi. Minun nimeni on Predrag Gazibara ja olen tämän seurakunnan paimen eli kirkkoherran. Nama su svi gosti dragi, međutim kada dođu naši finci, to je neka posebna radost u srcu. Meille kaikki vieraat ovat tervetulleita ja mieluisia, mutta aivan erityisellä tavalla suomalaiset. Jednako mi je bilo kada sam i posjetio 2 puta vašu lijepu zemlju i našu evangeličku crkvu širom Finske. Ja minulle on ollut myöskin mieluisa se, että on saanut muutaman kerran käydä Suomessa ja vierailla eri seurakunnista. Zato ću vas i pozdraviti sve sa nekoliko riječi, možu prevesti. Iz poslanice apostola Pavla Rimljanima, apostol Pavao Rimljani, Paavali kirjoittaa roomalaisille u 1. poglavlju, ensimmäisessä luvussa uskosta me kerrotaan kaikkialla. Jumala, jota henkeni voimalla palvelen julistaessani evankeliumia hänen pojastaan, todistaa, että muistan teitä aina rukouksissani. Alati rukoilen, että vihdoin saisin tulla teidän luoksenne, jos se on Jumalan tahto. mi smo vjerom i voljom Božjom ovdje svi zajedno. Me olemme Jumalan tahdosta ja Jumalan rakkaudesta täällä nyt yhdessä koolla. Zato nikakvi veliki kilometri udaljenosti između nas nisu bili prepreka da se mi vidimo. Eivät edes ne 1000 kilometrit ole esteenä sille, että me voisimme nähdä ja tavata. No želio bih vam reći samo nekoliko rečenica kako je počeo ovdje duhovni život u velikom Zeniku. Haluaisin teille ja muutamalla sanalla kertoa siitä, millä tavalla hengellinen elämä on täällä syttynyt ja järjestäytynyt viime aikoina. Bilo je to prije pa skoro 22 godine. Se oli ehkä noin 22 vuotta sitten. Misionari iz Finske Seija i Rajli
nämä lähetystyöntekijät Suomesta, Seija ja Raili, su posjetili naš dom u Velikim Zdencima, jer su se ljudi molili inače u domovima, jer nije bilo baš svećenika redovitog, jel? Seija ja Raili vierailivat meidän kodissamme. Ei ollut siihen aikaan säännöllisiä Jumalan palveluksia, pidettiin kodeissa tällaisia tilanteita. U to vrijeme vi vjerojatno znadete, još uvijek, ja mislim, Mati i Tula su bili u Osijeku. Siihen aikaan Matti ja Tuula muistaakseni olivat vielä Osijekissa. I to kad su granate padale bilo u Osijeku, kada u Kutini, misionari iz Finske su hrabro propovijedali Božju riječ. Osijekissa putoilivat granaatit sinne kaupungille. Kutinassa nämä lähetystyöntekijät rohkeasti julistivat evankeliumia. I ono što ja pamtim iz toga nesretnog rata jeste da su se jako molili za nas koji smo bili na ratištu čak. Muistan siitä sodan ajasta sen, että nämä lähetystyöntekijät rukoilivat hyvin paljon meidän puolestamme, kun me jouduimme olemaan rintamalla. I ne samo za nas, nego i za sve koji su tamo mimo, tako kažem, svoje volje Bože. Ja ne rukoilevat myöskin paljon niiden ystävien puolesta, jotka joutuvat sinne rintamalle siis vasten tahtoaan. Ali to je sada sve iza nas. Mutta tämä aika on nyt meidän takanamme. Neizbrisiv trag rada finskih misionara uvijek će ostati i biti prisutan u našoj evangeličkoj crkvi. Suomalaisten lähetystyöntekijöiden työn tulokset ja ne merkit ja ne vaikuttimet ovat sellaisia, että niitä ei voi mikään pyyhkiä pois. A isto želim i vama da ovaj posjet naše crkve u Zdencima ostavi duboki trag u vašem srcu. Ja toivon myös, että teillekin jäisi tästä vierailusta sellainen muisto, joka pysyy sitten läpi elämän teidän sydämissänne ja mielissänne. I želim vam u svemu što ćete raditi i doživjeti ovdje u Hrvatskoj našoj crkvi obilje Božeg blagoslova i Božeg voda. Ja todella me rukoilemme täällä myös sitä, että se mitä te teette täällä tai koette näette vieraille, se voisi olla siunaukseksi näille seurakunnille ja kunniaksi Jumalalle. Sada bih želio prepustiti tebi da kažete nešto grupi o ono što želi. Minun tehtäväksi jäänyt vähän esitellä teitä suomalaisia matkailijoita. Ensin että na hrvatskom prvo. To je jedna grupa koja se sastoji od vjernika misije iz raznih krajeva u Finskoj. Neki su aktivni suradnici u crkvenim općinama, neki su prijatelji ili radi kao otpornici u crkvenim općinama, ali jedno njih se spaja, to je ljubav prema Hrvatskoj. Nekima je ovaj prvi posjet, drugima je možda drugi, treći, možda i više puta ovdje kad su bili. Ovdje je još jedna gospođa čija je rodbina sa muževe strane rodom iz Rupe, tamo kraj Rijeke. Oni su... Dobar dan, da. Ta obitelj se morala bježati od tih tjeskoba za vrijeme protureformacije. Dakle, u 16. vijeku su već prešli prema Njemačkoj i Švedskoj, a onda nastanili u Finskoj. A ona prije 2 godina prvi puta posjetila domovinu svoje rodine tamo u Rupi. Minä kerron vähän yleisesti taustalla. Među nama je isto dr. Timo Vasko. On je misijski teolog u Finskoj crkvi i ujedno je docent na teološkom fakultetu u Helsinki i najnoviji član odbora naše misije. Pa ćemo zamoliti da Timo nekoliko riječi kao pozdrav. Toivotan, että sanoisittemo tervehdyksen sieltä Suomesta. Tähän yritän kääntää sitten tästä.
istina i Duha Svetoga. Luen täältä Efesolaiskirjeen 2. luvusta. Ja ću pročitati jedan odlomak iz poslanike Efesanima, drugo poglavlje, Jakeen 10 sanoi. to je redak 10. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Njegovo smo naime stvoreni u Kristu Isusu radi dijela ljubavi koja Bog unaprijed pripremi da u njima živimo. Ajattelen sitä historiaa, josta olemme hieman kuulleet, että olemme tänään tässä paikassa. Kad ja razmišljam o nekim povijesnim činjenicama koje smo mi čuli u ovom putovanju i sada smo mi ovdje u Me kaikki olemme Jumalan tekoa. Jumala rakastaa meitä. mi smo svi stvorenje od Boga, Bog nas ljubi. Me olemme myös luotuja Jeesuksen Kristuksen yhteyteen. Mi smo stvoreni da budemo u zajedništvu sa Isusom Kristom. Ja se merkitsee myöskin sitä, että meidät on luotu toteuttamaan hyviä tekoja. A to znači isto tako da smo mi stvoreni da živimo u tim dobrim djelima, da vršimo dobra djela. Tuolla selkäni takana huoneessa on eräs rippu ja siellä lukee seuraavasti. Tamo iza nas Put je your faith into action. jedna zastava tablica ili Aktiviraj svoju vjeru. aktiviraj svoju vjeru. Primijetio je. Te olette itse näyttö siitä, että te olette elävä seurakunta. Vi ste sami dokazi ovdje da ste vi kao živa Božja zajednica ovdje. Te selvästikin toteutatte niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on teidät tarkoittanut. Očigledno vi vršite ovdje ona djela za čekanje Bog vas stvorio. Tällä alueella te säteilette kolmiksen Jumalan tahtoa ja rakkautta ympärillä. Na ovom području iz vas sija ta Božja slava i njegovo veličanstvo. Tällä tavalla me toteutamme tänään tätä Efesolaiskirjeen jaetta. I na ovakav način mi danas upravo vršimo, aktiviramo ovu poruku što vidimo ovdje u poslanici Efesanima. Myös Suomessa kirkkohallituksessa on ulkoasiain osasto. U Finskoj crkvi postoji jedno odjeljenje koje je za inozemne kontakte i odnose. Siellä sijaitsee kirkon lähetystyön keskus, joka on minun työpaikkani. Tamo je i ovaj centar za misiju u crkvi, to je moje radno mjesto. Sieltä me koordinoimme ja kehitämme koko Suomen evankelisen kirkon yhteistä lähetystoimintaa maailmalla. Tamo mi koordiniramo i vršimo strategiju za cjelokupnu misiju finske crkve širom svijeta. Ja tämä medialähetysjärjestö Sanantarttiet on yksi 7 tällaisesta lähetysorganisaatiosta, jotka tekevät Suomen kirkon nimissä lähetystyötä eri puolilla maailmaa. Ova misija, medija misija Sanantarttiet je jedna od tih službeno priznatih crkvenih misija koja djeluje širom svijeta. Medialähetysjärjestö Sanantarttiet perustettiin 40 vuotta sitten. Ensi vuonna tulee 40 vuotta. Ova misija je osnovana 39 godina. Prije 39 godina, dakle iduće godine će biti 40 godišnjica. Se on luotu Kristuksen Jeesuksen yhteyteen toteuttamaan niitä hyviä tekoja. I ta misija je stvorena da vrši Božja dobra djela koje je Bog unaprijed već odredio. Joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. I Bog nas je odredio i stvorio da bi mi u njegovim tim dobrim djelama živjeli. Tämä matkaryhmä Suomesta on tällä asialla.
finskih turista gostiju su na takvom posjetu i putovanju vršeći Božju volju. Emme ole ainoastaan turisteja, vaan Jumalan kanssa ja pelkästään teidän kanssa. Mi nismo samo turisti ja te ihan turista. Mi nismo samo turisti ovdje, nego smo mi članovi Božje obitelji. To je mnogo više nego turisti. Ja sen takia voimme iloita tänään siitä, että olemme yhdessä tässä huoneessa. Ja kiitämme siitä, että Jeesus Kristus on halunnut ottaa meidän työtoveriksi. Kad smo mi zajedno ovdje okupljeni u ovoj lijepoj crkvi, mi smo zahvalni Bogu da je On nas primao da postanemo njegovi suradnici. Iloitsemme teidän kohtaamisestanne tänään tässä ja toivotamme rikasta Jumalan siunausta jokaiselle täällä seurakunnassa. Posebno se radujemo sa susretom vas ovdje u ovoj crkvenoj općini. Poželimo vama Božji obilati blagoslov. Ensimmäinen kysymys on se, että miten nämä ensimmäiset evankeliset tulivat asuttamaan näitä kyliä ja mistä niin? Pa Česi su se selili vamo, mislim, u ove krajeve. Iz Češke su Možete malo ustati tako da? Ja, malo Čeki su se na ovo područje selili iz Češke, dolazili su. I tako, neki su bili evangelici i onda su tako se proširila evangelička crkva, a nekad je bilo puno evangelika. Onda su se miješali brakovi i tako da je to prešlo više na katoliku. Evankeliset ovat muuttaneet Tšekkien maalta tänne. Aikanaan heitä oli paljon täällä. Perikunnittain tulivat tänne, mutta myöhempinä aikoina nyt sitten on aika paljon myöskin tällaisten avioliittojen kautta niin kuin, näiden eri kansallisuuksien sulautumista ja sekoittumista. A nije bilo ni svećenika, jedino u Zagrebu. Zagrebissa saakka oli pappi siihen aikaan. Da, moja sestra kad se vjenčala, onda sam se ja krstila, bilo mi 8 godina. Kun minun sisareni vihittiin aikanaan, minä olin 8-vuotias. Nije bilo tu okolici svećenika, to je došlo u Zagreb i u našoj kući je bilo vjenčanje i jer tu nije bila crkva. I krštenje i sve. Pappi tuli sieltä Zagrebista vihkimään sisaren ja katsomaan pikkusiskon. Ja heidän kotonaan, koska kirkko ei ollut. Sastajali male obitelji koji su bile i tu su se molile i zato su malo i pjesmarice i sve je više bilo na češkom jer većinom su Češi vam. Me kokoontuimme meidän keskinäisiin hengellisiin kokouksiin koneissa. Pääasiassa laulettiin tšekkiläisiä lauluja, luettiin tšekkiläistä raamattua. I onda je svećenik donio i sveto pismo, tako su kupovali to sveto pismo da možemo čitati. Sitten myöhemmin pappi toi meille tänne uusia testamentteja, raamattuja ja saimme niitä sitten raamatun ja saimme sitten lukea sitä. A naši predci su donijeli knjigu, imamo je još danas, koja kad su palili te knjige, koje to godine bilo, znate, protestanti kad su bili, to su sakrivali tu knjigu i još ju danas držimo. A to je pisana Švabohom, znate šta je Švaboh? Švaboh? Da. Na njemačkom? Ne? Je na češkom, ali ona druga slova, znate? Dobro. Znam da tata to uvijek rekao da je to Švaboh. Ne toivat Tšekistä silloin tänne tullessaan. Se oli sitä aikaa, jolloin evankelisia myöskin vainottiin tai heitä ikään kuin sortittiin, siitä piti piilottaa.
se kirja oli heillä tšekin kielellä, mutta se oli kirjoitettu tällä saksalaisella faktuuralla, vai mikä se suomeksi sitten on, nämä kirjaamiset. Se on vielä tallella se kirja heillä. A kak su tu knjigu sakrivali, onda su je dali pod kopanj gdje koza jela, da nisu tu knjigu našli. Sitä kirjaa pidettiin salassa jossakin, siis niin kuin lammastallissa, kuinka se vai jelassa, piilossa, että sitä ei löydetty, vaikka sitä etsittiin. Da. Ja jotkut piti, tai sun välissä on henjakuolta. Tässä istuu Sveto-pismo Himnia. Ja heitä savupiipussa niin piilottelivat raamattua. Mitä vuosi oli ne on se suurin piirtein? Otpilikke koje vrijeme to bilo? 18, 19 siellä 100 vuotta A sitten. možda i 17, ne? Suurin piirtein. Ja 1800-luvun alkupuolella. Ali to je bilo još To je- kako ste vi bili u Češkoj, jel tako? Ne, naši predci. To je pre 400 godina sigurno ta knjiga stara. Joo. Eli se tarkoittaa siellä, siis heidän kotiseudullaan. Možda 18-17 godište, da. Niin. Joo. Hengellistä elämää yllä, kun ei ollut säännöllisiä Jumalan palveluksia Niin, se perheessä. perheissä. Čitali smo Sveto pismo, dovezli su Biblije iz Češke i tako se molili. Me saimme raamattuja sieltä Tšekin maalta ja niitä kirjoja ja raamattua luettiin perheissä ja rukoiltiin. No, kako onda sa radioemisijama, da li kad ste počeli slušati radioemisije? Milloin te rupesitte kuuntelemaan radio-ohjelmia? Pa kad ste vi počeli to davati u radio, prije nije bilo? Prije isto bilo. Monte Carlo. Monte Carlo. Niin, Monte Carlosta kuunneltiin ohjelmia niin kauan, kunnes sitten nämä työntekijät rupesivat täällä tekemään omia ohjelmia. Transworld Radio Monte Carlo. I onda vi ste u obiteljima to slušali ili? Da, da. Perhepiirissä kuunneltiin niitä ohjelmia. Na českom, hrvatskom ili Na hrvatskom. kroatian kielellä. Ja meidän lähetys oli mukana siinä kustantamassa niitä ohjelmia jo silloin 60-luvulla. 70-luvulla. No niin, 70-luvulla. Kyllä, 70-luvulla. Joo, Od 74. godine finska misija na saastajat je počela podupirati financijski te radiomisije, tako da. Vesi prije sanansaattajat. Ne, slaavilaislähetys. Ei kroatian kielellä. Ne alkoi silloin vasta, kun Santa No perustettiin. niin, 70-luvulla. Minun mielestäni ei ollut. No, ei se. Mutta ei kyllä, mutta niihin aikoihin joo. Joo. Takle teemisiä suimalle iston velikos naatsen.